And now, from beyond our dimension, this is the Jeff Mara Podcast. Here's Jeff. My guest is Rachel Corpus, who during her near-death Mieti experience hetki went to a place ihan vaan where tätä humans todellisuutta, are missä sä stored. just nyt oot. Sä kuuntelet tätä, ehkä istut jossain autossa tai juot kahvia tai kävelet ulkona. Kaikki tuntuu silleen hirveän vakaalta ja tutulta, eikö? Mutta mitä jos mä kertoisin sulle, että tää koko planeetta, sun elämä ja jopa sun fyysinen keho on vaan niin kuin joku pitkälle kehitetty Avatar-ohjelmista. Jep. Ja vielä silleen, että sun oikea keho kelluisi jossain aivan muualla. Nimenomaan. Siis että sun aito keho makaa tälläkin hetkellä jossain nestetäytteisessä kapselissa. Ja tämä paikka, jota sä kutsut kodiksi, tunnetaankin jossain kosmisissa arkistoissa vaan nimellä Soul Earth Exile 13. Niin, toi on kieltämättä premissi, mikä kuulostaa siltä, että se olisi suoraan repäisty jostain cyberpunk-dystopiasta tai Matrixista, mutta se on täsmälleen se todellisuus, mihin me tänään pureudutaan. Todellakin. Eli tervetuloa tähän meidän uuteen syväluotaukseen. Tänään meillä on edessä lähdemateriaali, joka on radikaali ja outo, että se kääntää periaatteessa kaikki perinteiset käsitykset olemassaolosta ihan ylösalaisin. Jep, me käydään siis läpi haastattelua naisesta nimeltä Rachel Corpus. Aivan, ja hän kertoo olevansa ei enempää eikä vähempään kuin ihmiskehoon inkarnoitunut enkeli. Tarkemmin sanottuna on joku serafimi, ja hän koki siis kuolemanrajakokemuksen, joka paljasti tämän meidän järjestelmän todellisen luonteen. Ja heti tähän alkuun mä haluan tehdä ihan selväksi yhden jutun. Niin, että me ei olla täällä julistamassa näitä juttuja faktoiksi. Just näin. Me ei oteta kantaa puolesta eikä vastaan, vaan meidän tavoite on puhtaasti sukeltaa tähän narratiiviin. Tämä on äärimmäisen kiehtova tarina. Miksi tällaiset massiiviset, simuloitunut todellisuuteen liittyvät kertomukset niin kuin resonoi meissä niin syvästi nykypäivänä? Se on tosi onto kysymys. Ja Rachelin kertomus yhdistelee esoteerista mystiikkaa ja moderneja salaliittoteorioita ja sellaista teknologista ahdistusta tosi kiinnostavalla tavalla. Se pakottaa miettimään sitä, että kuka tätä kaikkea ohjaa ja mikä sun rooli on. Aivan. Mutta lähdetäänpä liikkeelle siitä, mistä tämä koko homma alkoi. Eli 4 vuotta sitten tämä Rachel sai sydänkohtauksen alkoholismin seurauksena. Ja tämä fyysinen romahdus sitten laukasi tämän koko NDE-kokemuksen, eli kuoleman rajakokemuksen. Mutta tässä tullaan heti siihen ekaan isoon poikkeamaan, koska yleensähän ne kokemukset on silleen tosi rauhallisia, eikö ookin? Niin. Yleensä ihmiset kertoo jostain valtavasta rauhan tunteesta, että leijutaan kukkaniityillä, nähdään jotain lämmintä valoa ja kohdataan lempeitä valoolentoja, mutta Rachelin kokemus oli täysin erilainen. Joo, todellakin. Hän siis kertoo, että hän makasi sängyssä, tunsi jonkun ihme sähköiskumaisen aallon ja sitten hänet ikään kuin vedettiin ulos kehostaan suoraan hänen siivistään, silleen, että ihan kuin joku olisi nappanut repusta kiinni ja riuhtaissut väkisin irti. Se kuulostaa ihan sairaan mekaaniselta ja melkein väkivaltaiselta. Se on tosi kliininen kuvaus. Rachel kuvailee, että hän leijui siinä sit joku 12 metriä sänkynsä yläpuolella ja katsoo alas itsensä ja miehensä. Mutta tässä on se juttu. Hän ei katsellut sitä sieltä missään pilven reunalta. Niin, vaan se oli joku ihme valvomo. Jep, eräänlainen kontrollihuone. Mieti jotain massiivista tilaa ilman kattoa, missä jotkut tyypit istuu päätteinen äärellä ja tarkkailee maapallon tapahtumia ihan livenä. Rachel kuuli jopa yhden siellä työskentelevän naisen sanovan ääneen, että perhe on nyt unessa, viitaten Rachelin omaan kotiin. Okei. Ei kun siis, puretaanpa tätä hetki. Eli sä saat sydänkohtauksen ja sut tempaistaa johonkin taivaalliseen serverihuoneeseen. Toi kuulostaa paljon enemmän joltain IT-tuen valvomolta kuin miltään taivaalta. Niin, se byrokraattisuus on tässä juuri se mielenkiintoisin kulma. Tämä tuonpuoleinen ei ole mikään abstrakti tila, vaan ihan äärimmäisen organisoitu koneisto. Rachelin opas vei hänet hissillä ihan sikapitkän matkan alaspäin, ja siellä oli eräänlainen perehdytyskeskus uusille sieluille. Perehdytyskeskus, niin kuin joku kosmisen tason HR-osasto.
Just se. Rachel näki siellä ihmisiä vaikka Japanista ja Denveristä, ja ne oli täysin ymmällään. Ne tyypit luuli, että ne oli vaan mennyt nukkumaan ja näki unta. Sitten siellä oli joku tekoälyä muistuttava humanoidiohjaaja selittämässä tyynesti, että teidän kehot kyllä nukkuu, mutta teidän tietoisuus on nyt täällä käsiteltävänä. Ei vitsi, siis sut viedään kirjaimellisesti työhönottohaastatteluun heti, kun sä kuolet. Ja lähteessä kerrottiin, että nämä ihmiset ohjattiin ensin sellaisiin tiloihin, missä oli metallisänkyä, vähän niin kuin jossain Intin kasarmilla. Ja sitten alkoi jotkut elämänkatsaustunnit luokkahuoneessa, missä kysyttiin tyyliin, mitä sä opit vitosluokalla? Miksi ihmeessä tuommoista pikkutarkkaa auditointia edes tehdään? Lähdemateriaalin logiikka on tässä se, että nämä testit mittaa sielun heräämisen tasoa. Ne auditoi, että mitä sä olet oppinut siinä sun avatar-kehossa, ja jos ne sielut läpäsis ne testit, niidät ylennettiin parempiin oloihin. Okei, millaisiin oloihin? No Rachel kuvaili sitä vähän niin kuin Edenin puutarhaksi. Ympäristö ja vaatteet muuttui tosi mukavaksi, ja se ruoka oli jotain poikkeuksellisen puhdasta värähtelyä. Ne teki siellä vaan tyyliin 2 tunnin työvuoroja päivässä. Ja mikä hauskinta, Rachel kertoi, että ne istui olohuoneessa ja katsoi televisiosta tuttuja maallisia realiteettisarjoja. Kuten Unelmien poikamiestä. Nimenomaan, Unelmien poikamiestä. Toi on yksityiskohtana ihan mahtava. Sä oot ylittänyt kaikki ulottuvuuksien rajat, päässyt kosmiseen Edeniin ja sit sä istut siellä sohvalla katsomassa jotain realiteetti-TVtä. Se kertoo kyllä jotain siitä, kuinka syvään nämä maalliset tottumukset on meihin koodattu. Niin, se on todella inhimillistä kaiken sen outouden keskellä. Mut joo, jos toi aulapalvelu oli outo, niin se seuraava huone, mihin opas hänet vei, se muuttaa tämän koko tarinan suunnan, koska siellä on se meidän oikea fyysinen todellisuus, eikö? Kyllä. Rachel vietiin tilaan, jolla ei näyttänyt olevan mitään rajoja, ei seiniä, eikä kattoa, ja valaistus oli tosi kummallinen. Se koko ääretön tila oli täynnä riveitään sellaisia kapseleita, tai niinku podeja. Podeja? Joo, ja sen oppaan mukaan jokaisen ihmisen todellinen lihaa ja verta oleva alkuperäinen keho lepää just sellaisessa nesteellä täytetyssä kapselissa. Kaikki, mitä me täällä koetaan, on vain tietoisuuden projektio, eli se avatar. Ja Rachel löysi jopa sen oman kapselinsa. Täällähän on siis 40 perheenäiti, jolla on raskausarpia ja muuta eletyn elämän jälkeä. Mutta siellä nesteessä hänen kehonsa olikin joku 20, ihan huippukunnossa ja todella vahva. Hän tunnisti itsensä siitä, että sillä keholla oli yhä tallella syntymämerkki, jonka hän oli käynyt täällä poistattamassa. Se on aika hurja kontrasti. On. Ja tässä tulee se synkkä käänne. Opas kertoi, että tätä meidän planeettaa kutsutaan nimellä Soul Earth Exile 13. Ja mulle tulee heti mieleen se, että jos toi kapselimaailma on kerran joku turvallinen paikka, jonkinlainen säilytys, niin miksi tämä meidän maailma on exile, eli maanpako? Maanpakohan kuulostaa joltain rangaistussiirtolalta tai vankilalta. Eikö tämän pitänyt olla sielujen koulu? Toi ristiriita on ihan Rachelin viestin ytimessä. Alun perin maapallon tai siis näitä ekojen simulaatioversioiden ei todellakaan pitänyt olla mikään vankila. Se oli leikkikenttä, Playground Earth, minne tultiin vapaaehtoisesti oppimaan juttuja. Ja ne kapselit vaan piti ne oikeat kehot turvassa sillä aikaa. Okei, mutta se numero 13. Niin, se kertoi sen karun totuuden. Me ollaan jo 13 iteraatiossa. Ne aiemmat 12 versiota maapallosta on joko tuhoutunut, räjähtänyt tai ne on vaan nollattu, koska se järjestelmä korruptoituu jossain vaiheessa. Eli siitä leikkikentästä tuli ansa? Aivan. Siitä tuli ansa ja ne tiedot salattiin meiltä. Ja miten syvä tämä ansa oikeasti on, se paljastuu sitä kapselin paluun mekanismista. Lähteen mukaan, jos sut viedään sinne podiin ja sä heräät siinä nesteessä, sä tajuat heti, että et voi hengittää sitä. Sulla on tasan 2 sekuntia aikaa painaa nappia, joka tyhjentää sen nesteen. Mutta. Niin. Mutta siihen nappiin liittyy juju. Jos sä painat sitä, sulle tarjotaan mahdollisuus unohtaa aivan kaikki. Sä voit pyyhkiä sun muistista sen kammottavan tiedon, että kaikki on simulaatiota, ja sä palaat vaan takaisin johonkin avatariin tänne autoaan tietämättömänä. Siis 2 sekuntia aikaa tehdä tommonen päätös.
Niin. Rachelin kohdalla Sandavis kieltäytyi siitä muistinmenetyksestä. Kun hänelle tarjottiin puhdasta pöytää uudessa avatarissa, hän kertoi, että hänen maallinen egonsa pisti hanttiin. Hän mietti perhettään ja lapsiaan ja oli silleen, että kukaan ei pysty tähän äityyteen yhtä hyvin kuin mä. Vaikka se opas taisi valaistaa hänelle, että nämä maalliset perheenjäsenet ja puolisot on enemmänkin jotain tiimikavereita tai sielunkumppaneita, jotka suostui tähän samaan roolipeliin. Täsmälleen. Maallisessa mielessähän se tuntuu kauhealta, että perhe on vaan roolileikkiä, mutta kosmisesti ne on kumppaneita. Rachelin reaktio oli silti äärimmäisen inhimillinen. Se kertoo siitä, miten kova voima sillä meidän maallinen identiteetillä on. Vaikka meille näytetään kapseleita ja universumin koodia, me halutaan pitää kiinni siitä, keitä me luullaan olevanne. Niin, totta. Mutta mennäänpä sitten siihen kaikkein polttavimpaan juttuun. Miten ihmeessä se yhteistyön leikkikenttä tarkalleen ottaen muuttui täksi Exile 13 vankilaksi? Ja tässä tämä narratiivi menee aika syviin vesiin. Kyllä. Tässä aukeaa todella monimutkainen kosminen arkkitehtuuri. Lähteen mukaan nimittäin se Jumala, jota suurin osa maapallon uskonnoista rukoilee, ei olekaan se ylin voima. Se on demiurgi. Eli niin kuin joku pienempi uoja. Just niin. Vähän niin kuin joku keskitason koodari tai projektipäällikkö, joka vaan luuli olevansa yksin avaruudessa ja alkoi sitten rakentaa omaa pientä hiekkalaatikkoaan. Ja me ollaan lukittu tähän hiekkalaatikkoon. Entä sitten se todellinen voima? Se todellinen lähde, eli true source, on puolestaan pelkkää puhdasta rakkautta ja värähtelevää energiaa, joka ei sanele sääntöjä eikä tuomitse. Tämä demiurgi-konsepti selittää osaltaan, miksi täällä on niin paljon kärsimystä ja rajoituksia. Aivan. Mutta se varsinainen ongelma tuli kuulemma ulkopuolelta. Tähän järjestelmään siis soluttautui ulkoavaruuden olentoja, reptiliaaneja eli matelioita. Ne etsi ensin kultaa tai jotain resursseja, mutta sitten ne huomasi, että ihmisten tunneenergia on jotain ihan käsittämättömää polttoainetta. Niin. Se tunneenergia on se ydinasia. Miksi juuri tunteet? Koska äärimmäinen tunne, oli se sitten massiivista iloa tai syvää kauhua ja pelkoa, luo energiapiikin. Tästä käytetään usein nimitystä luosh. Ja näille matelioille se luosh on kirjallisesti elinehto. Ne lypsää meitä. Me ollaan siis joku energiamaatila. Ja toi selittäisi Rachelin näkökulmasta sen, miksi meidän uutiset, some ja koko maailma on jatkuvasti täynnä jotain sika-ahdistavaa draamaa ja konfliktia. Maksimoidaan se pelko. Se on hyytävä ajatus. Ja tämä lähde vie sen ihan historialliseen kontekstiin asti. Rachelin mukaan presidentti Eisenhower teki 1950-luvulla salaisen sopimuksen näiden matelioiden kanssa. Hallitus sai teknologiaa ja vastineeksi olennot sai oikeuden kerätä energiaa tiukkojen raamien sisällä. Mutta se sopimus sitten rikkoutui. Joo, lähde ajoittaa sen romahduksen vuoden 2012 paikkeille. Ja mainitsee Vatikaanin. Rakelin mukaan Vatikaanissa avattiin ihan tietoisesti eräänlaisia ulottuvuusportaaleja. Ja se oli vähän niin kuin olisi avattu patoluukut. Olennot pääsi sen jälkeen käsiksi meidän energiakenttään täysin holtittomasti. Vau, okei. Ja kun ne portaalit on auki, niin se kyllä kieltämättä selittäisi sen valtavan polarisaation ja kollektiivisen ahdistuksen, mitä viime vuodet on ollut täynnä. Mutta joo, jos luulit, että elämä on pelkkää lypsämistä, niin se kuolema ei sekään ole mikään vapaudut vankilasta kortti. Ja tämä on mun mielestä ihan nerokas, joskin ahdistava käänne tässä tarinassa. Tarkoitat sitä valkoista valoa? Nimenomaan. Siis me kaikki tiedetään se perusklisee, että kun kuolet, sä näet tunnelin päässä valoa ja sieltä tulee jotain enkeleitä ja edesmenneitä sukulaisia vastaan. Rachelin lähde väittää, että toi valkoinen valo on massiivinen ansamekanismi. Kyllä, ja sitä ansaa pyörittää niin sanotut portinvartijat, eli arkkoonit. Niiden ainoa tehtävä on huijata se sielu takaisin siihen reinkarnaation luuppiin, tuottamaan lisää sitä energiaa matelioille. Ja se varmaan mietit, että kuka ihme suostuisi takaisin vapaaehtoisesti, mutta näähän toimii ihan kuin jotkut kosmisen tason lomaosakkeen myyjät. Lomaosakkeen myyjä on kyllä täydellinen vertauskuva. Ne ei pakota, ne manipuloi. Ne käyttää holograafisia kuvia sun rakkaista ihmisistä. Tai vaikka lemmikeistä, riippuen siitä, mihin uskontoon tai kulttuuriin sut on elämäsi aikana ohjelmoitu. Eli ne käyttää sun koti-ikävään sua vastaan. Just niin. Ne tarjoaa tuttua, turvallista harhaa, että sä allekirjoittaisit sen sopimuksen ja palaisit takaisin oravan pyörään.
Se on niin kierroutunutta. Joku kosminen portsari näyttää kuvaa, missä sun isoäiti leipoo pullaa, ja sä oot heti silleen, että joo, mä tuun, ja pam, sä heräät vauvana Exile 13 planeetalla. Mutta onneksi Rachel antoi tähän ratkaisun. Sellaisen peruutusehdon sille lomaosakkeelle. Niin, sen salasanan. Vetää olkapäät taakse ja sanoa, peruutan kaikki sopimukset tai sitoumukset, jotka olen tehnyt muistinmenetyksen alaisina. Toi on vahva ohje. Kun teet sen, sä astut ulos siitä illuusiosta ja otat sun auktoriteetin takaisin. Lain mukaan niiden arkoinien on silloin pakko päästä sut läpi. Ja tämä sama itsemääräämisoikeuden teema pätee ihan tänne maalliseen arkeenkin. Miten niin? No, Rachelin viesti on se, että kun kohtaat tilanteen, mikä lypsää sulta energiaa, vaikka joku toksinen tyyppi tai ahdistava uutinen, niin sun pitää vaan sisäisesti todeta, että en suostu. I don't consent. Sillä hetkellä sä vedät piuhat irti ja ne menettää valtansa suhun. En suostu. Toi on kyllä sellainen lause, mikä kannattaa painaa mieleen. Mutta miten tämä koko kosminen soppa avaruusolentoinen oikein kytkeytyy tähän hetkeen, siis tähän vuoteen 2026? Koska Rachelin tarinassahan teknologia on ihan keskiössä, etenkin AI, eli tekoäly. Jop, tässä se mystiikka kohtaa nykypäivän piilalaakson. Rachelin mukaan ne enkelien neuvostot ei ole niinkään huolissaan siitä, että AI saisi jokun oikean sielullisen tietoisuuden, koska se on aina keinotekoista. Se todellinen pelko on transhumanismi. Eli mitä ne tarkkaan ottaen pelkää? Sitä, että kehitetään sellainen mikrosiru, joka asennetaan ihmisen niskaan. Sen tarkoitus on sitten sitoa ihmisen alkuperäinen tietoisuus, se mikä lepää siellä podissa, siihen siruun. Ja se siru voitaisiin sitten siirtää uusiin laboratoriossa kasvatettuihin kevoihin. Oho, eli ne yrittää ohittaa prolatoisen reinkarnaation ihan kokonaan. Tehdään joku ikuinen synteettinen vankila, missä sielua vaan ladataan niin kuin jotain USB-tikkua uuteen kehoon loputtomiin. Niin, se on se äärimmäinen dystopia tässä. Ja samalla tämä narratiivi selittää myös menneisyyden outouksia. Kun sä mainitsit aiemmin ne 12 tuhoutunutta iteraatiota, niin Rachel sanoo, että esimerkiksi Egyptin pyramidit on säästetty niiltä reset-napeilta. Ne on kuulemma muinaista teknologiaa, ei hautoja. Ai ne liittyy aikamatkustukseen tai johonkin. Joo, niitä käytetään aikamatkustuksen ankkureina ja maapallon värähtelytajuuksien hallintaan. Okei, tämä menee koko aikaa syhemmälle. Mutta kaiken tämän ahdistuksen keskellä on pakko nostaa esiin yksi juttu. Rachelin viesti hänen loppujen lopuksi ole mitenkään synkkä tai toivoton. Ei todellakaan. Se painottaa, että muutos on jo käynnissä ja se lähtee meistä. Joo, ja Rachel kuulemma oikein konsultoi jotain enkelien neuvostoa sen haastattelunsa aikana. Ja tiedätkö mitä se näki? Ei mitään kultaisia portteja tai palavia pensaita, vaan hologrammin, joka näytti ihan tavalliselta Excel-taulukolta. Enkelit pläräämässä kosmista dataa Excelistä, se on musta jotenkin aivan loistava mielikuva. Se digitaalinen käyttöliittymä kuvaa tosi hyvin sitä Rachelin ajatusta, että enkelitkin on pohjimmiltaan digitaalisia dataolentoja. Aivan kuten me ollaan koodia ja taajuutta. Ja se Excel näytti, että matelijat on menettämässä otteensa just nyt. Eli sen takia nämä vanhat valtarakenteet täällä horjuu. Nimenomaan. Ihmiset herää ja alkaa perua suostumostaan. Ja se on Rachelin viestin ydin. Tällä kertaa ei tulla painamaan mitään tuhoista reset-nappia, me ei tarvita tulvia tai avaruusolentoja pelastamaan meitä. Me ollaan opittu tarpeeksi ja me ollaan vihdoin tarpeeksi vahvoja auttamaan itse itseämme. Kyllä. Jos tätä katsoo myyttisenä tarinana, se on klassinen sielun vapautumisen tarina modernin digiajan kielellä. Sielu herää, ymmärtää oman luontonsa, vetää rajansa ja murtaa kahleet. Se kutsuu jokaista takaisin omaan autonomiaan. Tämä on ollut kieltämättä ihan älytön matka. Me lähdettiin liikkeelle sydänkohtauksesta suoraan johonkin kosmiseen kontrollihuoneeseen, ollaan katsottu reality-tv:tä Edenissä ja ihmetelty niitä loputtomia nestekapseleita, missä meidän aito parikymppinen keho kelluu. Ja purettu matelioiden luuslypsyä ja arkon portsareiden lomaosakkeita. Todellakin. Uskossa tähän tarinaan sitten ihan kirjaimellisesti tai piditpä sä sitä vaan kiehtovana metaforana tämän ajan teknologia-ahdistukselle, niin sen ydinviesti kyllä osuu ja uppoaa.
Se on muistutus sulle siitä, että sä olet oman todellisuutesi ylin auktoriteetti. Älä anna arjen draaman tai sun omien pelkojen lypsää sulta energiaa. Sano vaan, että en suostu. Mutta palataan vielä ihan nopeasti siihen alun kapselimaailmaan. Mieti itsesi siihen tilaan. Sä heräät huomenna sieltä viileästä nesteestä, sulla on nuori, vahva keho, jota sä et edes muistanut, ja tää kaikki täällä, sun perhe, työ ja huolet, olikin vaan joku uni. Sä tajuat totuuden. Niin, mutta sitten se happi alkaa loppua siellä nesteessä. Just niin, sulla on tasan 2 sekuntia aikaa päättää. Niin rauhaan ja astuisit ulos siihen täysin tuntemattomaan perimmäiseen todellisuuteen. 2 sekuntia aikaa. Se valinta on täysin sun. Mutta joo, tällaista tällä kertaa. Nähdään seuraavassa syväluotauksessa.